Maston puuvahasprei soveltuu sekä ennestään vahatulle että paljaille puupinnoille. Maston puuvahaspreillä vahat puupinnat luonnonmukaisesti, puun elävä pinta jää näkyviin ja pinta on lisäksi miellyttävän tuntuinen. Aloita ravistamalla purkkia ja kokeile vahausta ensin kohteen viereen. Siirry sen jälkeen kohteeseen ja suihkuta rauhallisin liikkein. Aloita vähemmän näkyvistä pinnoista, kuten ala- ja takapuolet. Käsittele lopuksi näkyvät pinnat. Vahaa aina puun syitä ja esineen muotoja mukaillen noin 20-30 cm etäisyydeltä. Anna kuivua hetki ja pyyhi ylimääräinen vaha pois nukkaamattomalla liinalla. Jos haluat tummemman pinnan, toista käsittely. Vahaa ei koskaan lakata.